Mä oon nyt sitten päätänyt tekemään tämmöistä videoa, joka käsittelee sitä, että miten Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palveluista tuli Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palvelut. Eli tervetuloa mukaan! Alkuja oli kauppaoppilaitos. Vuonna 1909 on perustettu. Silloin Joensuun kauppia- ja tehdasyhdistys perusti kyseisen laitoksen. Tänä päivänä Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palveluissa, joka Amo JP:ssä, on kolme erilaista yksikköä. Ja niistä toinen yksikkö, eli voidaan puhua tuosta ravitsemusalan koulutuksesta, niin talouskoulu on aloittanut vuonna 1919. Ja Martta-yhdistyksen alaisuudessa on aloittanut ja toiminut hyvinkin pitkään. Kolmas yksikkö meillä sitten on ollut tämä sosiaali- ja terveys- ja liikunta-ala, ja se yksikkö on oikeastaan aloittanut vasta 1954, ja silloin nimellä Joensuun sairaanhoitajakoulu. Kyse on ollut tämmöisestä valtion koulusta. Nykyisessä muodossa oleva Amo JP koostuu viidestä eri oppilaitoksesta. Vuonna 1946 on aloittanut Pohjois-Karjalan keskusammattikoulu, joka on myöskin ollut valtion ammattikoulu. Ja vuonna 1965 Joensuun ammattikoulu, joka on silloin toiminut Pohjois-Karjalan ammatillisten oppilaitoksen kuntaliiton alaisuudessa. Suurimpia muutoksia tässä Amo JP:n oppilaitoskentässä on ollut esimerkiksi vuonna 1984, kun Martta-yhdistys luopui talouskoulusta ja se muuttui niin sitten nimelle Joensuun kotitalousoppilaitos. Ja muita isoja muutoksia oikeastaan on se, että nämä pari oppilaitosta muodostivat yhdessä Joensuun oppimiskeskuksen vuonna 1995, ja silloin oikeastaan näkyy vasta ensimmäisen kerran Amo JP:ssä toi Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymä. Sitten kun tullaan vuodelle 1996, Joensuun kauppaoppilaitos ja sitten Pohjois-Karjalan terveydenhuolto-oppilaitos sulautuivat yhteen, ja niistä muodostui sitten Joensuun ammatti-instituutti. Samana vuonna 1996 matkailun, ravitsemis- ja talousalan opinnot sulautuvat osaksi Joensuun oppimiskeskusta, jota hallinnoi Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymä. 1.1.2001 noi Marata-alat sulautettiin osaksi Joensuun ammatti-instituuttia, ja myöskin Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymä aloitti JAMin hallinnoinnin. 1.1.2003 toteutettiin brändiuudistus, jolloin aloitti sitten Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palvelut. Ja sille konseptilla on nyt menty sitten muutama vuosi, ja kohta kun vaihtuu vuosi, niin sitten aloitetaankin ihan uudella nimellä ja ihan uudella organisaatiolla. Ja nyt mennään varsinaiseen videoaiheeseen. Mä oon haastellut muutamia meidän opettajistamme. He kertovat vähän omia taustojaan siitä, että minkälaista on ollut olla täällä opettajana ja minkälaisia mietteitä on sitten tuohon tulevaisuuteen. Sinänsä siitä nyt ei sen ihmeempää varmaan seuraa sitä pelkästään nimenmuutoksesta, että tämä muu muutos sen tässä on isompi. Aiheuttaa sen varmasti kaikennäköistä sählinkiä ja muuta ja kaikkea, mutta sellaista työelämä on. Kauppakoulu oli tämmöinen alempi taso, ja sitten kauppaopisto oli, kesti vuotta pidempään, ja sieltä valmistuttiin merkonomiksi, joka oli korkeampi tutkinto kuin tämä merkantti kauppakoulusta. No, mä oon tehnyt niin kuin moni muukin naisihminen, että sitä kulkee miehen työn perässä eri paikkakunnille. Ja sitten kun se mies siirtyi tänne Joensuuhun, niin minä myös. Ja täältäkin löytyi sitten kauppaoppilaitoksesta töitä. Mä oon vuonna 1979 syyskuussa mennyt töihin tuonne Sortavalan kadulle. Ja organisaatio vaihtoi nimeä muutaman kerran matkan varrella, mutta minä pysyin talossa ja tein niitä opettajan töitä 35 vuotta. Minähän hakeuduin ylipäätään Joensuuhun vuonna 1988 ja tulin tuonne Peltolaan siinä vaiheessa. Mä voin sanoa, että silloin minä ajattelin, että mitähän tuli tehtyä, että tulikohan töllöntyä. Nimittäin oikeasti mä tulin edellisestä oppilaitoksesta, jossa kaikki tilat oli kunnossa viimeisen päälle, tilat, laitteet. Minä kävelin sinne opetuskeittiöihin
jotka oli kyllä ihan eri vuosisadalta melkein. Mutta sitten tavallaan sen tilanteen helpotti, että siellä oli sitten kyllä huippuhyvä suurkeittiö. Sitten mun ensimmäinen työpaikka, opettajan työ, oli itse asiassa Kuopion talouskoulussa, lyhyt sijaisuus, pari kuukautta jo kesken opintojen. Ja sitten ennen kuin gradu valmistui, niin sitten oli ammattikorkeakoulussa yhden vuoden hoitotyöopettajana. Ja sitten elokuussa 2002 tulin tänne töihin. Tämähän on hullun paperit. Minut oli valittu rehtoriksi ja muutama päivä sen jälkeen niin sitten tuli Sotekeeltä tämmönen delegaatio, joka sitten toi minulle huoneentaulun, ja se huoneentaulu sisälsi myös sitten minulle tämmöiset hullun paperit, ja asiantuntijaryhmä oli sitten minut tutkinut ja antoi todistuksen siitä, että ei ole hänestä koeaikana, siis minusta, olen löytynyt mielentilatutkimuksessa järjen hiventäkään. Siinä vaiheessa, kun tätä todistusta luettiin ja näitä minun ominaisuuksia, minä arvasin, että tästä tulee varmaan hieno kokemus minulle. Ja näin on käynytkin, että tämä on ollut työurani hienointa aikaa, mitä olen täällä viettänyt ja toiminut Amon JP-rehtorina. Miten se ei ole muuttunut? Käytännössä tämä nyt on muuttunut kyllä hyvin totaalisesti. Tietysti se koulutus sinänsä on tietysti muuttunut oikeastaan. Tietysti kun tällaiset kontaktit on vähentynyt ja niin edespäin, että se tekemisen harjoittelu oli enemmän aikaisemmin. Että se on tietysti, mutta toisaalta tietysti sitten ennen vanhaa harjoittelua ja nykyään työssäoppimista tietysti sen määrä on lisätty, että opiskelijat on tietysti enemmän sitten työelämässä opiskelemassa ollutkin meillä. Että meillä tämä tuleva muutos ei ehkä niin iso olekaan kuin jossakin muilla aloilla. Että työssä on opittu ennenkin ja opitaan edelleenkin. Et parasta on tietysti opiskelijat ja tietysti opetustyö itsessään on mukavaa, että se oheistyö, mitä siihen joskus liittyy, niin se ei ole sitä aina niin mielekästä. Mutta se on mukavaa ja sitten tietysti saa olla hoitotyön parissa edes opettajuuden näkökulman kautta. No mielekkyyttä tuo sitten myös se, että kuitenkin alahan muuttuu koko ajan ja opetus muuttuu, että ei koskaan ole semmoinen tunne, että osaisin nyt nämä hommat niin kuin hyvin tai riittävän hyvin. Ehkä riittävän hyvin, mutta niin kuin, että tosi hyvin. Nuoret on muuttunut ja tietysti heidän arvomaailmansa on muuttunut, että se on ehkä se suurin asia. Ei ole työ, ei ole enää tänä päivänä ollenkaan se tärkein asia, vaan se työ tulee ehkä kolmantena tai neljäntenä. Että siellä on kaikkia harrasteita ja kavereita ja kaikkea muuta tämmöistä, mitkä on huomattavasti tärkeimpiä. Että työ ja siitä saatava mahdollinen korvaus sitten ehkä vaan edesauttaa, että pystyy elämään muuten. Opiskelijan sitouttaminen niin opintoihin ensinnäkin ja tietysti työelämään, niin se vaatii enemmän kuin aikaisemmin. Tietysti opiskelijat on tietysti nykypäivänä yhtä fiksuja kuin aikaisemminkin, ei siitä ole kysymys. Niitä, joilla on ongelmia oppimisessa, niitä autetaan nykyään huomattavasti enemmän kuin joskus aikaisemmin. Se on yksi juttu. Ja sitten toinen juttu on se, että vapaalle heittäytyminen on nykynuorille helpompaa kuin koskaan aikaisemmin. Ja se sitten se heikentää monen oppimistuloksia. Jotain tämmöisiä kasvatuksellisia puolia on tullut enemmän nyt koulun vastuulle mitä aikaisemmin, mikä ei tietysti ei ole hyvä asia, koska meillä ei ole resursseja eikä sellaisia aikaa siihen niin paljon kuin pitäisi olla. No silleen voisi sanoa, että kotona ei enää kasvateta määrättyihin tapoihin ja arvoihin niin paljon kuin ehkä aikaisemmin. Tai sitten se kasvatetaan eri lailla. Että jos ajatellaan, että meidän pitää kuitenkin asiakaspalvelutehtäviin niin kuin opiskelijoita kouluttaa ja muuten, niin siinä tietysti pitäisi määrätynlaisia asenteita ja muita olla jo sitten olemassa, että päästäisiin hyvään tulokseen. Mä sanoin, että kyllä opettajat varmasti siinä opetuksen puolella tekevät parhaansa sinä aikana, mitä siihen on käytettävissä, mutta sitä käytettävissä olevaa aikaa on vähemmän kuin aikaisemmin. Minä tarkoitin aina ennen sanoa, että ammatillinen koulutus pelastaa koko maailman, mutta nyt mä en ole enää ihan varma. Se pelastaa vaan osan siitä. Nyt ei tarkkaan tiedetä vielä, että mitä se reformi tuo tullessaan ja miettimään, että mitä se tarkoittaa käytännössä, miten opetusta pitäisi muuttaa. Työelämä on niin kiireistä ja hektistä. Ei siellä ole kovin paljon sellaisia ihmisiä, joilla olisi aikaa ja mahdollisuutta opettaa näitä perusasioita niille nuorille. Että ne olisi ihan hyvä opettaa koulussa.
meidän henkilöstöllä ja meidän opiskelijoilla niin on hyvät pohjat sitten toimia myös tässä uudessa organisaatiossa ja saavuttaa erinomaisia tuloksia. Ja tietysti ne tulokset on erityisesti opiskelijoiden valmistumisia, suoritettuja tutkintoja ja työllistymistä ja niin edelleen. Niin, olen saanut tehdä opettajan töitä eri oppilaitoksissa, opinto-ohjaajan töitä ja esimiestehtäviä. Kaikissa on hyvät puolensa ja sillä tavalla niin kuin jokaisessa työssä on omat hyvät. Toki siellä on jokaisessa työssä on myös jotain joskus vaikeita. Ja ollaan ihmisten kanssa, ollaan nuorten kanssa. Siitä minä pidän. On väkisinkin tullut mieleen asioita, että mitkä on ollut hienompia juttuja tässä. Yksittäisten opiskelijoiden voimaantuminen, että on löytänyt sen merkityksen ja mielen siihen opiskeluun. Varmaan joku taiteakisa on menestys, mitä me ollaan saavutettu vuosien aikana. Sitten nämä erilaiset kehitysprosessit, joita me ollaan yhdessä kehitetty ohjausosaamisen osalta ja ennen kaikkea tämän valmentavan työotteen osalta. Ja toki unohtamatta laatutyötä ja toiminnan tuloksellisuutta, jotka on ollut erinomaista. No ihan hyvä työpaikka kokonaisuutena, että mun mielestä tämmöinen ihan hyvä henkilöstöpolitiikka ollut ja hyvä lähijohtaja kaikki nämä vuodet. Ja tosi hyvä työyhteisö, tukeva, huumorintajuinen, kannustava, keskusteleva, yhteistyökykyinen. Että se on yksi syy, miksi varmaan on pysynyt näissä töissä. Ei mulle koskaan ole tullut sellaista ajatusta, että haluaisin johonkin muualle töihin. En haluaisi enää olla täällä töissä. Kokonaisuudessaan tämä on ollut hyvä työpaikka. Ja kyllä mulla on sellainen muistikuva, että tämä Otsolan aika viimeiset vuodet, niin oli niin kuin ihan parasta. Ja sitten toisaalta opiskelijat on ollut mukavia. Ja sitten niitä on kiva nähdä opiskelijat tuolla, tai ketkä on ollut meillä ja sitten näkee tuolla kaupungilla tai jossain työpaikoilla ja tulevat morjastelemaan ja kertovat omista jutustaan. Niin tosi kiva, että se antaa paljon. Että se nyt tässä työssä on niin ehkä sellaista parasta. Haluaisin vielä sitten kiittää kaikkia meidän henkilöstöön kuuluvia tällä hetkellä henkilöstöön kuuluvia ja sitten aikaisempia, että tämä on ollut teidän kanssa ollut hieno työskennellä ja en väitä, että aina on ollut sitten pelkkää myötämäkeä. On siinä ollut muutamia ylämäkiäkin, mutta kokonaissaldo on erinomaisesti positiivisen puolella, että on itse saanut niin paljon hienoja kokemuksia ja oppinut tuntemaan niin paljon hienoja ihmisiä, että sen varaan on hyvä rakentaa myöskin omaa tulevaisuutta. Kiitoksia. Ei tosin nimiä niistä ei muista. Tietysti niitä on niin paljon ollut, että kasvot muistaa yleensä ja sitten tulee juttelemaan, niin kyllä sinä aina voi jotain kysellä.